No niin, tervetuloa taas Ketchupin pariin. Me ollaan täällä Roballa ja ollaan lähes tekemään taas uutta mielenkiintoista podcastia ja haastattelua. Mistä tässä hommassa on kyse, Klaus? Ketchup on siis tällainen podcastajien catch-uppaustilaisuus, jossa me täällä Crashilla vähän jututetaan erilaisia suomalaisia podcastajia. Mut hei, pidemmittä puheet, mennään jaksoon. Wow! Jes, tervetuloa taas Ketchupin pariin. Meillä on tänään äärimmäisen mielenkiintoinen jakso taas luvassa. Me ollaan saatu tänne itse asiassa just vähän aikaisesti Hesarissakin ollut Jäbät ja tunteet podi. Kyllä. Messiin. Hei, mut ennen kuin lähdetään, mä haluan antaa shoutoutin meidän uudelle kärrylle. Mä kuvaan tästä videon tuolla Herdian kärryn takan editoimassa. Tänne voi sanoa morot. Yes. Hyvä homma. Nyt voidaan lähteä jakson pariin. Tärkeä disclaimeri. Kyllä, me rakennettiin tommonen kärry tässä aamulla ja saatiin se just käyttöön. Tuolla takana vähän tommonen isompi maalidentti vielä, mutta mennään aiheen pariin. Ja Klaus, esittele, ketä meillä on mestoilla. Elikkä teidän kokoonpanossa on niinku kolme hostia ja juontajaa ja sitten jonkunlainen tuotantoposse, mutta tänään meillä on täällä studiossa Miro Olsuuni. Olsuuni. Klassikko. Ei vaihtoa mitään. Joo, jengi vaihtoo. Ja sit Nosh Aloudi. Mahtavaa, hei, tervetuloa. Kiitos. Kiva olla täällä, makea meistä täällä. Käydään nopein vielä läpi teidän kokoonpanon nämä muut tyypit ja niiden roolit, että saadaan tää koko niinku... Joo. Meillä on siis hosteina minä, Miro, sit meillä on Nosh, sit meillä on Nasim, ihan huippujäbä, Mr. Empatia, harmi ettei päässyt tulee tänään. Sit meillä on tuotteena Guzman ja sit meillä on niinku art directorin toi Arni Kapanen. Arni tekee ihan huikeet visuaalista puolta meille ja myöskin kirjoittaa upeat tekstejä. Sitten meillä on vielä Bile Abdirahman, Hype Man, mentori, näyttelijä. On vähän niin kuin luomassa sitä, jos voisi sanoa niin kuin, hyvää yhteishenkeä meille. Guzman sitten kirjoittaa, tuottaa ja kuvaa videoa ja kaikkea semmoista. Sanois mun kaikki? Kyllä siinä on. Siinä oli kaikki. Tuo on startup-yrityksen oman rooli tossa. Mutta siis kaikki tekee paljon kaikkea ja niin kuin autetaan toisiimme ja tehdään yhdessä. Meillä on tullut semmoinen oma pieni tiivi, meitä on 6 siis. Joo. Kyllä siinä on silleen, se startup-ajatus myös tulee väkisin, kun siinä on paljon ihmisiä tekee eri rooleissa ja koko projektin eteen. Kyllä meillä kaikilla on myös periaatteessa omat roolit, mitä me tehdään, mitä me tuodaan. Niin että se ei ole vaan pelkästään body. Se, niin kuin, se meidän homma, että katsoo minusta. Mä koen, että meidän IG, että se katsoo Arnin piirustukset, ne on myös tosi isos hype. Totta niin sanotusti. Ja ne kaikki kirjoitukset, mitä Miro on kirjoittanut. Ja, et kyllä siinä on paljon juttuja, mitä me tehdään yhdessä. Mä koen, siinä on niin kuin, paljon eri väyliä myös puhua tunteista. Niin, ja sitä me myös tuodaan esille. Että se ei ole vaan se body pelkästään. Joo. Hypätään tuosta suoraan tähän itse aiheeseen, että puhutte tunteista. Osa teistä tuntia aikaisemmin. Tuntiko kaikki ja miten te löysitte toisenne? No mä tuon tämmöisen creative director homman tästä, niin kuin silleen se on lähtenyt mun vaellus, joskus jatkoajan, sit tuli semmonen idis, mikä pisti tunteista, kun me keskusteltiin ja sit mä oon pari vuotta sitä pyöritellyt päässä, mä oon aina halunnut tehdä sit semmosen niinku podin ja et niinku sen ympäri kaiken näköistä muutenkin ja sit mä oon tuntenut kaikki nää jäbät eri elämän osa-alueen. Ja niin kuin rehellisesti sanottu myös sille vähän niin kuin handpikannut, että kuka mun mielestä olisi makea tehdä tätä projektia yhdessä. Ja sitten sitä kautta tutustuttu ja nyt me ollaan kaikki homies. Mm. Tuo on kyllä törkeä siisti story silleen, että sulla on selkeä visio, mitä halutaan tehdä, ja sitten pystyy katsoa, että ketkä tukis sitä kokonaisuutta parhaiten. Ja, ketkä haluaa. Niin. Se ei ole enemmän silleen paljon silleen, että tuu, vaan mä koen, että silleen, että mä kävin näiden kanssa elämässä semmosia keskusteluita ja kokemuksia, mitkä on mun mielestä ollut niinku sitä jäbät ja tunteet niinku missiota. Ja siinä on tullut ne fiilikset, että mä olin, että haluat sä duunat tämmöistä, niin olin, että hei, tää on lähellä mua, että kyllä mielellään tuu hyppää. Ja siitä se on niinku tullut. Ja te selkeästi niinku tunnistitte jonkun semmoisen tarpeen, näistä jutuista ei puhuta tarpeeksi. Tuli sellainen palo, että tästä vaan niin kuin pitää tehdä juttu. Ja selkeästi se on nyt resonoinut, mutta kun sulla oli se 2 vuotta mielessä, ja sä pallottelit sitä silleen, että okei, tää pitää duunaa, niin mikä sitten oli se viimeinen juttu, mikä oli silleen, että no niin, nyt tää tehdään? Mm,
tunne, joka sanoo, että nyt se tehdään. Tai silleen, ei mä koen, että me ruvettiin niinku silleen hiffaa yhdessä, mitä me tehdään, että mitä me halutaan tehdä. Et me oltiin kaikki samalla sivulla ja koettiin se tosi läheiseksi asiaksi, silleen sydämen asiaksi kaikille. Että on sille kumminkin intohimo projekti. Mm. Et tota, ja sit me käytiin läpi ja silleen, että millä tavalla, ja kyllä mä silleen kerron mun visio, että mitä mä koen, että siinä meidän kannattaisi tehdä, ja sit jos ihmiset moni lisäsi paljon omia asioita siihen, ja sitten yhdessä oltiin silleen, että nyt aloitetaan tämä tekeminen. Yeah. Ja sit ei, me tehdään tätä silleen yhdessä ja fiksusti, silleen, että ei ole mitään superplääniä, vaan koska tämä on myös arkipäivän asioita, mistä me käydään läpi, niin että myös pala niin muovaantuu koko ajan tässä. Yeah. Mm. Ehkä se, niin kuin, se ilmiö on ollut käynnissä maailmalla jo isomminkin, jos on seurannut vaikka bodykenttää Jenkeissä, niin toi keskustelu pari vuotta on ollut käynnissä isosti maskuliinisuudesta ja miesten tunteista puhumisesta, ja ehkä se momentum nyt jotenkin osui tälle vuodelle, kun on ollut korona, ja itse ainakin siitä syystä mukana, että korona on laittanut pysähtyä semmoisella tavalla, mitä muuten ei ole ikinä ehtinyt tekemään aikuisiellä, ja sitten on huomannut niitä kohtia itsessään, mitä on lähtenyt tutkimaan ja purkaa, ja sitten Nosh pyysi messiin, niin tavallaan mulla se syy olla mukana on tullut siitä, että okei, Nosh pyysi messiin, mutta tavallaan kun me käytiin siellä niitä keskusteluja, niin alkoi huomaa, että okei, mulla on itse annettavaa tähän keskusteluun, ja mä en ole pystynyt puhumaan näistä, niin sitten se on tullut siitä tarpeesta luoda semmoinen yhteisö, jos pystyy käydä noita keskusteluja, niin siksi mä oon itse ollut sitten messissä. Tavallaan se ero siitä ensimmäisestä myötestä, missä me ollaan ikinä nähty jävien kanssa, niin kuin yhdessä kaikki, niin se, mitä se keskustelu silloin, niin se on koko ajan vapautunut ja koko ajan pystynyt itse enemmän puhumaan. Niin se on aika magea nähdä silleen, lyhyessä ajassa, kun alkaa puhua, niin mihin se voi johtaa niin kuin hyviin asioihin. Jep. Tuossa just kun toimitaan tunteiden parissa, niin se, mikä ainakin mulla itsellä oli tässä se kiinnostavin kysymys, kun tuota teidän konseptia miettii, että kuinka vaikeaa teille on sit käydä läpi, kun te käytte teidän omia kokemuksia, ja miten paljon teistä tuntuu siltä, että ei hitto, että nyt mä joudun tarkalleen miettimään, että mitä mä sanon tästä, koska tätä kuitenkin kuuntelee moni, ja moni saattaa ottaa siitä oppia ja samaistua siihen, että miten te käsittelette sitä siinä itse tilanteessa, tuleeko siinä paljon sellaisia, että viitinkö mä sanoa tätä, tai meneekö tää liian pitkälle, että ne on varmaan niin kuin tosi jänniä, jopa vähän terapeuttisia tilanteita, kun te teette noita. Siis on. Tosi jännää, ja on ollut, kyllä mä myönnän, että mä oon menettänyt yöuni muutamia kertoja, kun oon miettinyt, mitä mä oon sanonut tai mitä mä voin ylipäätään sanoa siellä. Mutta sitten myöskin se meidän porukka, Nosh ja Nasim, siinä, kun me ollaan, laitetaan mikit päälle, niin siinä tulee semmoinen luottamuksen ja niinku, turvallisuuden tila, missä tavallaan syntyy semmoinen yhteys ja luottamus nimenomaan, missä pystyy puhumaan noista asioista. Et kyllä mä sanoisin, että jotenkin se on niinku, nimenomaan toiminut terapiana, ja kyllähän terapia myöskin voi olla välillä vähän rankkaa, kun pitää venyttää itsensä. Okei, just ehkä se on ollut rankkaa, että niissä jaksoissa mennään tosi syvälle omaa elämää, henkilökohtaisiin asioihin, johon liittyy myös muita ihmisiä. Niin silloin, kun sinne mennään, niin pitää käydä aika niin kuin tarkasti läpi ja syvällä itsensäkään niitä juttuja. Itse tutkiskeluun liittyy siihen paljon, ja se on, välillä se on raskasta, ainakin itsellä ollut. Mutta myöskin sitten taas niin kuin ihan hirveän palkitsevaa ja vapauttavaa, kun on pystynyt puhumaan tosi, tosi henkilökohtaisista asioista siellä, että kannattaa käydä kuuntelemaan, siellä on hyviä jaksoja. ei viitti kaikkea paljastaa. Siis on jännittäviä. Mun mielestä on ehkä mulla myös se, että mä koen, että mä oon paljon käynyt läpi näitä asioita itteni kaa. Ehkä se, kun mun tuli tää fiilis tehdä tätä. Et mulla se on vaihe, mä tosi paljon kävi näitä tunteet läpi ja ehkä tota huomas mitä se jeesa sitten silleen, ja koko ajan vielä niin kuin opettelen siihen, mutta se, että mä kävin semmoisen vaiheen mun elämässä ja tajusin, että mitä helpompi niin arkisesti keskustella näistä asioista, niin se helpottaa mun omaa elämää myös, ja sitten jos se helpottaa muiden elämää, niin miksei tehdä sitten sen juttu myös, että tota, kyllä se on, kun me äänitetään. Mä käyn läpi tosi itsekseni meidän aihetta, tai mistä me tullaan keskustelemaan. Mutta mä oon myös tosi avoin ja en sille halun olla keskeneräinen, koska mä oon keskeneräinen ihminen. Et periaatteessa kun ne on mun kokemuksia, niin et mä en sille sano, että mä oon oikeastaan väärä. Niin siellä vaan mä sanon niin aina omista fiiliksistä. Ja et
välillä totta kai sitä miettii, että miten asiat sanoo, että ymmärretäänkö ne väärin, mutta tietää itse niin vilpittömästi, että sanoo asiat, niin kuin, mitä, miten ne tuntee. Ja kertoo tarinoita niin kuin, avoimesta sydämestä. Et siinä on niin kuin, et, kyse, mut huomaa, että se on niin kuin, että aidot tarinat resonoi ja silleen, että se... Se on resonoinut aina itteen tarinat ihmisissä, että niistä mä en itse aina saanut. Et, tota, sen takia mä koen, että on niinku silleen, että vaikka se välillä pelottaa, mutta tietää, että kumminkin tekee silleen vilpittömästi avoimia sydämeen, niin se pelko aika lailla niinku lähtee itään, sit kun äänettää. Just kun meillä on se hyvä tila siinä, tietää, että okei, et ei tee tätä minkään niinku silleen haipin tai minkään takia, vaan niinku periaatteessa itsensä takia. Itselle ja yhteisölle. Ja niin, just siis, että kun me kerrotaan kuitenkin omaa tarinaa omista kokemuksista, niin ei me oikeastaan voida hirveästi sanoa väärin. Tietenkin jossain kohti, kun mennään johonkin psykologiaan tai johonkin niin kuin silleen, vähän vaikeampiin asioihin, niin me ei ehkä voida antaa mitään suosituksia, koska meillä on asiantuntijoita, mutta tavallaan omaa tarinaa me voidaan kertoa niin kuin me ollaan se nähty ja koettu omassa elämässä. Ja se just, että me ollaan silleen, että mä silleen sanon, että mulla on kokemusasiantuntija, että varmasti myös sanotaan asiat silleen väärin ja mekin ollaan niinku oppimassa. Et mä sanon, että se keskinäisyys on mun mielestä se... Niin se tekee teistä samaistuttavia silleen, että ette saarnaa niinku mistään ylhäältä, vaan jengi voi kokea, että ne on jotenkin samalla viivalta. Just joka... näin. Olisiko teillä sitten semmoista, jos te mietitte jotain yksilöä, jonka olisi hyvä kuunnella teidän podiin, että onko jotain sellaisia, että voitte tunnistaa jonkun sellaisen target-demografian, että jengi... jonka pitäisi tai kansis tai olisi hyvä ehkä tsekkaa teidän jaksot, koska mä luulen, että toi voi olla ihan niin kuin pelkän nimenkin pohjalta joillekin sellainen, joka kuuntelee pelkkää sijoituspodia ja niin kuin rahapodia, sellainen, että oho, nyt nousee niin kuin vähän kartta pystyyn. Mä pakko kysyä, että onko jämätä tunteet kutsua? Siis mun mielestä toi on niin kuin sanaparina semmoinen, että siitä herää silleen, että okei, tää on jotain herkkää, tai tää on jotain sellaista, että tämän pariin niin kuin pitää oikeasti olla valmis jotenkin menemään. Ihan vaan pelkästään sen otsikon perusteella. Että se ei ole kutsuva. Mä sanoisin, että se myös kertoo suoraan, mitä sä saat. Monessa podissa just menee näin. Siinä harhaan, että sä et tiedä yhtään, mitä saat. Se on sille joku nimi ja jotain cast perässä. Niin sit se on silleen, että et sä tiedä yhtään, mitä sä klikkaat. Mutta teidän tapauksessa sä oot suoraan silleen, että nää puhuu tunteista. Jakson mittaa ton verran. Okei. Okay. Ja sit sä voit niinku suoraan mennä siihen messiin. Sit sä oot itestään kiinni, jos haluu. Niin. Just näin. Et sinänsä, jos sä mietit sitä, että miten toi nimi korreloi niinku tyyppeihin, niin mun mielestä se menee teille just oikealla tavalla, että jengi tietää suoraan. Että niitä ei kannatakaan kusettaa sisään, vaan enemmänkin kertoa, että tämmönen. Just näin. Sitten voi itse päättää. Mut hei, mennään vähän teidän kohderyhmään ja minkälaisia kuuntelijoita teillä on. Te puhutte just herkistä aiheista, niin oletteko saanut minkälaisia palautteita tai miten te reagoitte ylipäätään siihen, jos joku teille kirjoittaa? Me ollaan saatu tosi positiivista palautetta. Oikeasti tosi vähän kritiikkiä, mikä on vähän omituista. Välillä mietitään, että ollaanko me tarpeeksi radikaaleja tai muuta, mutta myöskin me halutaan pitää se arkipäiväisyys ja lempeys. Ehkä me halutaan nimenomaan niin kuin normalisoida tuota keskustelua, että esimerkiksi mielenterveydestä kaikesta, sillain, niin normalisoidaan ehkä hyvä sana niin kuin kaikkeen tuollaiseen tunnekeskusteluun, mutta kun tunteet liittyy kaikkeen, ja sitten tavallaan niiden kautta me päästään keskustelemaan tosi monista eri asioista, mitkä liittyy vaikka meihin jäbien ja kaikkien elämään, niin en mä tiedä, toi millaista palautetta me saadaan, niin me saadaan tosi paljon tosi hyvää palautetta, mutta se tulee paljon mimmeiltä. Ja ehkä on huomattavissa myös se, että jäbiltä muutaman kerran tullut sellaista kritiikkiä, että tavallaan, että vitsi, tämä on niinku outoa, että miksi te puhutte tälleen. Ja se voi olla tosi pelottavaa joillekin. Ja tavallaan nyt siellä on tullut myös semmoisia, että sitten kun mä aloin kuuntelemaan tätä, niin mä ymmärsin, minkä takia te teette tätä. Ja se on itse asiassa niinku mun tehtävä avata se keskustelu itsessäni, jos mä koen niin. Että tavallaan ei sitä kukaan muu voi tehdä, vaan se on jokaisen itse niin kuin tehtävissä. Ja sitten kun sen lukon on valmis avaa ja menee siihen keskusteluun, niin sitten voi huomata, että aukeaa toinen lukko ja toinen ovi ja voikin nähdä asioita vähän eri tavalla. Niin tuommoisia palautteita me ollaan saatu jonkun verran. Myös mietin siinä, että joku, joka tulee sen pariin, niin se saattaa olla sellainen vähän haastava subjektiivinen kokemus, että okei, että jos alat kuuntelemaan sitä matkalla töihin, niin sitten yhtäkkiä sä niinku päädytkin avaamaan jonkun sellaisen oven, mihin sä et ole hetken aikaa koskenut, ja meet niinku, että se
pitää ehkä olla se set ja settin kanssa kunnossa. Kyllä, se voi olla tosi pelottavaakin. Ja on ollutkin, mutta taas me yritetään niinku madaltaa sitä kynnystä, että me ollaan kutsuvia niin kaikille, eikä saarata, vaan silleen pyydetään jengi messiin, koska miksei, puhutaan yhdessä, koska esimerkiksi mä oon itse käsitellyt tosi paljon yksin ja pitänyt itselläni asioita, niin sen takia on ollut ihan mahtavaa niin kuin olla luomassa yhteisöä, jos pysytään niin kuin yhdessä käymään niitä, koska niissä keskusteluissa me ollaan aina silleen esimerkiksi Nasimin kanssa, että ei vitsi, mä oon miettinyt tolleen ihan samalla, vitsi on ihana kuulla, että sä sanot noin ääneen. Näettekö te sukupuolijakauman sieltä, että miten se jakautuu jostain änkkäristä? Tai... Joo, kyllä se on niin kuin, mä sanoisin ehkä mimmit 60 pinnaa. Okei, yllättävän tasainen kuitenkin. Niin, joo, kyllä mimmit jotenkin ottaa haltuun nämä tunneasiat, niin kuin, tai ainakin on tähän asti ottanut. Mut toi kertoo niin paljon siitä niin kuin tarpeesta ja sitten ehkä jonkunlaisesta resistanssista, mikä on tosi jännä silleen, että luulisi, että otsikoinnin pohjalta se olisi jäbille. Tai niinku, ja niin se on. Se on eksplisiittisesti teillä kommunikoitukin siellä. Niin. Mutta mä muistan myös sen, kun teillä tuli ihan ekoin jaksoi, niin eka, mistä mä törmäsin teidän podcastiin, oli just mimmipuolisten friendien Instagram-storit. Sama. Oli just silleen, että et sinänsä mä näen myös ton kohderyhmän silleen, että ne oli ne ekat, joille se niinku resonoi. Ja sit sieltä tulee se seuraaja, niinku jäbät peräs, ottamaan se haltuun silleen, eka jonkun muun pitää verifioida tämä asia. Ja voisin kuvitella, että jossain parisuhteessa saattaa olla silleen, että joku mimmi linkkaa sen jäbälle, että pitäisikö sun tsekkaa tämä. Näitä on tullut ja mun mielestä se on huikea, että jotkut mimmit on ollut silleen, että tämä oli paras, mitä mä oon kuunnellut vähän aikaa, ja mä laitan mun kaikki jäbäpuoliset ystävät kuuntelemaan, koska tämä tekee niille hyvää. Mikä on teidän semmoinen suosituin jakso tai joku, mistä on lähtenyt paljon tätä keskustelua sitten käyntiin? No surujaksosta aika paljon, ainakin itse oman lähipiiristä. Kyllä siitä jengi on paljon puhunut. Ja itse asiassa, no suru ja pelko. Mä itse sanoin, että pelkojakso. Mä teen silleen muut duunit, missä mä oon paljon ihmisten kanssa silleen, mä ajattelen, mä oon paljon nuorten kanssa tekemisissä, jäbien kanssa. Ja mä saan niitä tosi paljon palautetta, että ne niinku kuuntelee pelkojakso. Ja tosi moni kuuntelee silleen, tätä jäbät ja tuntee. Mutta ehkä mä koen, että sanon enemmän, että mimmit silleen avoimemmin silleen niin sanotusti fanittaa sitä. Mutta silleen, kun mä sanon pelkojakso, on aika mones jäväs, kenenkään mä oon jutellut herättänyt se niinku fiilikset oikein, että täällä on kysyntää ja tää niinku avasi aika paljon lukkoa itsellään. Mikä sitten on ollut niinku vaikein jakso tehdä silleen subjektiivisesti teidän mielestä? Ilojakso oli yllättävän vaikea tehdä. Mä en tiedä mistä se johtuu. Ilosta on vähän jotenkin vaikea puhua. Te olette vähän aikaa puhunut sieltä niinku alamaista, niin... Niin. On vaikea nostattaa se. Vai niin. Onko siinä jotain tuommoista? En mä tiedä, mikä siinä on. Me ollaan aika vähän iloisia loppupeleissä täällä suomeksi, vaikka meillä on kaikki ihan sikahyviä. Ainakin oppinut niinku huomaa omia etuoikeuksia taas tässä matkan varrella. Mutta sitten kyllä taas itselle kanssa niinku suru on ollut vaikeaa. Ja vaikea puhua vaikka just nimenomaan näistä mielenterveysasioista, mistä mä koen, että pitää kuitenkin puhua, koska meillä kaikilla on mielenterveys ja kaikilla on välillä mielenterveyden kanssa ongelmia, niin kyllä ne on sellaisia niin henkilökohtaisia asioita, että sinne on vähän vaikea mennä, mutta tavallaan kun niistä puhuu, niin huomaa, että okei, näitä on muillakin ja niistä pystyy puhumaan, se on ihan normaalia ja täysin luonnollista ja terapian hakeutuminen on täysin luonnollista. Ja sitten ehkä itse henkilökohtaisimmat jutut just liittyy häpeäjaksoon, että siellä on semmoisia kohtia, mistä on ollut haastaa, missä on joutunut niinku ihan kamppailemaan itsensä, että haluatko puhua näistä asioista julkisesti vai en. Ja niin, toi on kyllä varmasti tosi kasvattava kokemus, mutta samaan aikaan just sellainen, että jos sä illalla mietit, että huomenna me mennään tekemään se jakso, että meneekö tää juttu sinne, ja sitten, että elät sä siihen missioon täysin, jos sä jätät sen sun takataskuun ja oot niin silleen, että okei, et ei ihan edes tässä kontekstissa niin kuin mennä tähän juttuun. Niin, ihan totta, kyllä mä koen, että meidän pitää pystyä kuitenkin puhumaan. Siis silleen, kun me halutaan normalisoida sitä keskustelua, niin ei pitäisi olla asioita, mistä me ei voitaisi puhua, vaikka ei mene nyt ihan kaikkiin henkilökohtaisiin tai johonkin toisiin ihmisiin liittyviä tarinoita tarvii jakaa, mutta miten sä koet? Ja kyllä ilojakso ehkä, joo, näin mulle se ei ole silleen vaikea, mä koen, että se ehkä johtuu siis silleen suomalaisesta kulttuurista, että se on, siitä on ehkä vaikea puhua, eikä siinä ole mitään pahaa, vaan mä silleen, mä koen, että taas mulla, jos mä mietin sitä, että mulla oli vihajakso ylivoimaisesti vaikea puhua. Ja se on ehkä se niinku mun lähestymisen niinku suomalaiseen kulttuuriin. Että siinä näkyy myös se niinku hienous meidän podissa, kun me ollaan aika tosi erilaisia kaikki erilaisista taustoista. Että miten me lähestytään asioita. Et joo, mulla oli viha. Mutta siis
En mä tiedä, ehkä viha, koska se myös se, niin kuin, silleen nähdään heti tosi väärin jotenkin, koska mä taisin just vähän käsit, kun että sana impulsiivisuus, kun mun terapeutti sanoi, että mä oon impulsiivinen ihminen, että mun eka ajatus silloinkin oli, että mä oon jotenkin aggressiivinen, vaikka mä en ikinä ollut. Mm. Mä hiffasin vaan, että niinku, et, mitä meinaa niinku, impulssi, että mä oon silleen herkkä, mä niinku, reagoin asioihin tosi herkästi. Ja sitten se vihan tunne on ehkä silleen eniten semmoinen tunne, joka on ehkä tullut ja ollut itsellään sisällä. Niin ehkä tätä, siitä puhuminen oli tosi vaikea, mutta samalla tosi hyvä, koska mä oon siihen niinku eniten ehkä, senkään eniten tehnyt duunia. Niin se oli tosi jees. Mut se oli vaikea. Mut se teki hyvää. Et se niinku puhdisti sielua. Ja edelleenkin sitä niinku kukaan opettelee. Et se on niinku semmonen ikuinen prosessi. Ja toi herättää kyllä tosi mielenkiintoisia keskusteluita kulttuureista ja niiden välisistä eroista. Ja just, että mikä, kun teilläkin on hyvä diversiteetti tosta ja hostiporukassa ja sit varmaan siellä taustatiimissä niinku kans. Niin keskustellaan ihmeessä vähän lisää tuosta podin etenemisestä myös. Minkälaisia kehityksiä te olette huomannut tuossa teidän porukassa ja millä tavalla teidän esim. Jakson tekeminen tällä hetkellä eroaa siitä ihan ensimmäisestä jaksoista? Miten teillä on kasvanut tuo prosessi? Te olette tehnyt nyt kohta vuoden, ootteko ei, vai? Ei vielä niinkään pitkään. Tammikuussa me alettiin julkaisemaan. Tammikuussa vasta? Tammikuussa tuli eka jakso. Mitä? Ja varmaan siis toi tiimi koko silleen oli kasassa marraskuussa. Loka marraskuus. Silleen kaikki. Kohta puoli vuotta menty. Joo, puoli vuotta menty. Et kyllä se on kehittynyt. Kyllä sille pitää myös asiat tehdä silleen myös paremmin. Tai silleen, että kyllä siis, koska tämä on myös vielä tällä hetkellä niin intohimo prosessi. Että me halutaan, että kumminkin tämä on niin iso juttu myös sen takia, koska mä koen, että tämä muuttaa ihan suomalaista kulttuuria, että me luodaan keskustelukulttuuria, missä jäbät keskustelee tunteista, koska tunteet on messissä joka päivä. Kun me herätään, niin me tunnetaan jotain. Niin kyllä mä koen, että me kaikki myös otetaan paljon omasta osaamisesta, niin kuin omasta duuneesta ja lisätään siihen ja halutaan, että tämä homma kehittyy. Mm. Tosi orgaanisesti me ollaan niin kuin ennäs kasvettu, jos voisi sanoa, että eka kerta kun me mentiin tekemään pilottiin, niin tavallaan se on se meidän ensimmäinen jakso, mikä on tullut ulos. Ja sitten nyt vaan meidän dynamiikka, mun Nosse ja Nasseen dynamiikka jotenkin vaan paranee koko ajan. Ainakin meidän omasta mielestä, toivottavasti jonkun muunkin. Ja nyt kun me aloitettiin, me tehdään tuottareissa, nyt me ollaan tokas tuottareissa ja nyt on 3 jaksoa tullut. Perjantain tulee sitten toi äitijakso, äitienpäivän kunniaksi. Ja niin, jotenkin tuottareissa halutaan tehdä ja kasvaa orgaanisesti ja otetaan niinku jotenkin halutaan kasvattaa myös sitä yhteisöä, niin kuin, että se ei ole pelkästään podcast, vaan että meillä tulee YouTubeen kamaa erilaisia konsepteja, meillä tulee, saattaa tulla erilaisia tapahtumia, sit, kun pystyy olemaan tapahtumia, että me halutaan olla niin kuin, enemmän kuin pelkästään podcast. Niin, erilaisia yhteistyötä tehdään. Sillä kyllä tässä on myös selkeä visio, että millaiseksi me halutaan tämän jäbätetunteet kasvamaan. Se kasvaa mun mielestä organisesti, koska ei tämä on kumminkin intohimo juttu, me tehdään tätä silleen aika avoimeen sydämeen, että me pistää itsemme aika haavoittuvaiseen tilaan myös aika keskustella näistä asioista, että se myös vaatii paljon aikaa itsensä kanssa palautua jotenkin asioiden kanssa, niin. Mutta se on kiire hitaasti kehitys. Mm. Makeet juttuja on kyllä tulos, mutta ei vitti ihan kaikkea. So stay tuned. Mm. Jep, monella on kyllä ollut tuo yhteisön rakentaminen ja se on just jäänyt tuolle holdille vähän tämän nykypäivän tilanteen takia. Et puhuttiin ihan samaa mimmit sijoittaa. Ja puheenaiheen kanssa. Ja kuultu vähän kautta rantaa ja muitakin, että toi niinku haluaisi saada ne niinku tapaa toisiaan ne niinku kuuntelijat, koska siinä on kuitenkin samankaltaisten tyyppien yhteisö ja siinä on iso voima, sit, kun sen saa liikkeelle. Ihmisissä on se voima. Kyllä. Mutta tuossa on just se, että teidän niinku tommonen esimerkkitoiminta siinä, että joo, se on varmasti haastavaa pitää laittaa, että se on likoon, mutta sitten niinku kaikissa sosiaalisissa ilmiöissä, että jonkun pitää tavallaan olla se forerunner, joka niinku tökkii siellä etulinjassa ja sitten jengi pystyy tulla perässä. Ja sen takia olisi kyllä kiva nähdä just live-eventtejä tai jotain niinku missä olisi puhujia tai vastaavaa ton jutun ympäriltä, koska niissä saattaisi olla ihan siinä fyysisessä kohtaamisessa muuskin jotain sellaista voimaa, mitä jengi voisi sitten viedä himaan vielä vähän eri tavalla kuin siitä niin kuin podistakin, mutta se on sitten sen ajan, kun just näin. Tuommoisia onkin
Meillä on tulossa mökki viikonloppu, me ollaan menossa porukalla mökille, niin voi olla, että siitä tulee joku semmoinen... Retriitti. Niin kuin, no sellaisia me ollaan itse suunniteltu. Me haluttaisiin pitää ihan niin kuin jäpätetunteet retriitti. Mä en tiedä, onko se julkista tietoa, mutta... Mut siis, tämä sama on arkisia asioista, me keskustellaan niin, tässä. Mutta siis se olisi ihan upea, pitää semmoinen niin kuin jäbien voimaantumisretriitti. Eli jos haluaa semmoiselle mukaan, niin teille voi laittaa viestiä sille alustavalla pyynnöllä. Voi varailla jo. Haluatko jääpäät lähteä messiin? Se olisi varmaan oikeasti mitään. Se olisi. Ei se kyllä kovin huonot kuulosti. Mä luulen, että siinä ei kukaan häviäisi mitään. Mutta tollaisessa tilanteessa siis jossain tämä menee vähän tangentille, mutta siinä kun ihmiset tulee ja saattaa ehkä joku keskustelu viedä jonkun tyypin sellaisille vesille, missä se ei ole niin paljon operoinut. Ja sitten miten ihmisellä on se kapasiteetti kanssa, händlätä ja pitää muita tyyppejä pinnalla, että toi on kyllä, se tulee kyllä varmaan kasvattaa teitä ihan helkkaristi nähdä erilaisia tyyppejä siinä keskustelussa mukana. Mut joo, tää on kyllä hiton mielenkiintoista, tästä voisi mennä paljon syvemmälle tunteisiin ja niiden käsittelyyn, mutta kun meillä on tää podcasteista metakeskustelu tämän jutun teemana, ja tässä on sivuttu noita juttuja, mitä te aiotte seuraavaksi tehdä, mutta jos vähän vielä olisi kiva niin kuin herätellä jengiä tämän teidän podin ympäriltä, että ne, ketkä ei ole tätä niin kuin kuullut, niin mistä jaksosta voisi ehkä aloittaa, ja mitkä niin kuin, olisi just sellaisia juttuja, että jos joku ihminen tunnistaa itsessään, niin voisi olla hyvä niin kuin ehkä tunaa sisään teidän juttuun. Kyllä. No ehkä voisi pohjustaa silleen, että ekatuottaria niin käsitellään isoimmat meidän perustunteet, josta se keskustelu lähtee sitten erilaisiin tapahtumiin elämässä. Joo. Se on niin kuin ekan tuottarin perusidea. Sitten tokastuottarissa me ollaan menty niin kuin tunnetiloihin, eli esimerkiksi häpeä ja paine ja tämmöisiä, mitä me tunnetaan niin kuin miehinä. Niin kyllä mä sanoisin, että kyllä kannattaa lähteä sieltä ekasta jaksosta liikenteeseen pelosta, koska siellä tavallaan pelko on kuitenkin aika vahva ohjaava tunne meidän elämässä. Niin kyllä mä lähtisin sieltä ihan alusta, koska se luo myös sen tilan tavallaan, tai sen niin kuin tunnelman siihen koko keskusteluun, kun sit jatkaa niitä jaksoja eteenpäin. Niin, se kontrolloi siellä aika paljon myös niin kuin tunneskaalaa. Sitä on vaikea päästä siis karkuun. Pelko on yksi vahvimmista niin kuin tunteista, joka ohjaa meidän oma narratiivi, mitä me tässä... Niin kuin... Mä menen heti kuuntelemaan, että mä just kuuntelin ton Pelon hinta Henkka Hyppösen kirjan vähän aikaa sitten, ja siinä puhuttiin just paljon siitä, että miten se niin kuin sokaisee sut kaikelta muulta, niin. Ja sitten ei voi oikein tehdä mitään. Kun miettii, miten me toimitaan tässä maailmassa, me tiedetään, mitä meidän pitäisi tehdä, mutta kukaan ei kuitenkaan tee, niin kyllä se pelko ohjailee. Toinen on ego, että egon kun voisi jättää useammin naulaa ja tulla vaan niin kuin naami, jotta niin kuin me nyt ainakin mä koen olevani tässä varmasti nois myös. Ja siellä myös puhutaan niin kuin mielenterveydestä, että jos on sellaisia ihmisiä, jotka kokee sen asian, että haluaa siitä jäätää tai terapiasta, niin siellä on myös siinä ekassa jaksossa, että sieltä kandee lähtee. Ja mä oon ollut itse terapiassa, nois on ollut terapiassa ja myös muutamia on sanonut, että ne on mennyt sen jakson jälkeen terapiaan, mikä on ollut ihan hito makea. Selkeä impakti. Joo, ja silleen se on jo syy niin kuin itselle tehdä tätä podia. Et siinä ehkä niin kuin aika pitkästikin mun vastaus. Miten sä koet? Ei, kyllä mäkin aloittaisin niin kuin heti siitä alusta, koska kyllä mä koen, että tämä on sarjat, että sun pitää niin kuin aloittaa sitten ekasta jaksosta. Vähän niin kuin Harry Potterin ykkönen on ehkä niin kuin... Ei ole Harry Potter. Se on jo huikea. Harry Potter on jo, mutta ei siihen. Mutta joo, mutta kyllä mä sanon... Joo, ei ole semmoista tarinallista. Mun pelosta. Että kyllä se silleen, että siinä... Kyllä se helpottaa mun mielestä kuunnella muita. Se vähän niin kuin yksi seinä silleen kaatuu. Kun mä koen, että eniten ingen myös sanonut, että ne on niin kuin aloittanut sitten pelosta. Joo. Ja sitten sen jälkeen ehkä... Ottaen kuin toisen aiheen lähempänä niitä tällä hetkellä. Että sekin on hyvä tapa, että mä suosittelen aloittaa ekasta silleen. Hyppää tarinaa mukaan, koska se on makea. Joo, hitto. Se on kyllä siis, tätä suunnitellessa mä tein pientä semmoista skimmausta, että mä kuuntelin pätkiä sieltä täältä ihan vaan, että mä saisin se dynamiikka, mutta kyllä niin viimeistään näillä puheilla niin pitää kuunnella ihan alusta loppuun noi koko jaksot. Että tässä on jo
Ja niin kuin ehkä hienointa oli toi, mitä sä just sanoit siitä, että se, että joku on sanonut konkreettisesti, että se on hakeutunut terapiaan vaikka teidän kuuntelun jälkeen, että se on se driveri ja motivaattori, mitä te teette. Mm. Että siellä ei ole mikään just egostuntti tai niin kuin media-ilmiön hakutaustalla, vaan oikea yhteiskunnallinen tällainen niin kuin missio. Mm. Niin toi, jos joku on siistiä, koska se, että tollaiset podcastit onnistuu ja menestyy, niin mun mielestä vie koko mediakenttää sinne, että okei, että ehkä niin kuin pitää puhua hankalista aiheista kypsästi ja ei aina niin kuin sensaatiohakuisesti tai klikkiotsikolla tai niin kuin seiskalehtimäisesti. Ja se varmaan niin kuin tulee sitten heijastelemaan kaikkeen muuhunkin, mitä täällä tapahtuu niin kuin positiivisesti. Kyllä mä luulen, että toi on se suunta nyt, niin kuin tuntuu, että ollaan transformaatiovaiheessa koko maailmassa kaikkien topikkeen suhteen. Sosiaalisessa mediassa kuohuu koko ajan jostain, niin kyllä mä luulen, että toi on se toivottavasti, että niin kuin maailma muuttuu pikkuhiljaa ja tämä on yksi, missä me ollaan päästy niin kuin tekemään sitä konkreettisesti ja just se luo sen merkityksellisyyden siihen työhön ja semmoisia jotenkin juttuja kohti haluaa mennä koko ajan enemmän. Niin ja kun mä koen, että sille, että tässä yhteiskunnassa, missä me eletään nykyään, niin kuin, tapoja moni vaikuttaa. Että sille onko semmoinen niin vanha tapa saarnata asioita, oikea tapa, kun ne voi tehdä niin kuin silleen, sun on niin lahjakkaat ihmiset, ne voi tehdä niin kuin visuaalisesti puhua samasta asiasta niin kuin tunteet niin kuin, ja tuoda se sille eri tavoilla. Et se on mun mielestä silleen, että se meidän missio on niin kuin myös juttu myös esitellä niitä eri tavat, niin kuin, miten tästä aiheesta voi puhua ja tuoda esille. Mm. Et me nyt silleen, että se on podi, sit se on Instagram, mutta kyllä mä koen, koska kaikille se ei ole myöskään helppoa vaan puhua asioista. Mm. Et se pitää, et mä oon tiennyt se itse, koska mä oon ollut siellä, ettei ole helppoa vaan puhua. Niin sit kun moni on erilaisia niin kuin lahjoja myös käsitellä tunteita ja ilmaista niitä, niin et kyllä mä koen, että me halutaan olla siinä edellä, niin kuin silleen edellä aikaa, että me löydetään erilaisia keinoja jäbien. Niin. Se on siistiä mun mielestä, tai mä oon ylpeä, että meillä on siellä taidetta niin kuin, ja meillä on runoja ja kaikkea täällä. Itse esimerkiksi on paljon kirjoittanut silloin, kun on ollut mahdoton puhua jossain vaiheessa ja on voinut tosi huonosti vaikka 5 vuotta sitten tai jotain tällaista. Niin kirjoittaminen on ollut se tavalla, millä mä oon pystynyt sitten ilmaisemaan itteeni ja laittaa niitä asioita ylös ja hiffannut, että okei, tämä on nyt ihan fine ja sitten hakeutunut niin kuin, erilaisten asioiden tai asiantuntijoiden pariin, missä on nyt niin kuin, saanut apua itselleen. Että niitä tapoja on monia. Mm. Niin kuin purkaa ja jotenkin myöskin me halutaan luoda tapoja olla mies eri tavoin. Että joku voi kokea, että runojen kirjoittaminen on vaikka feminiinistä, niin ei se ole. Se voi olla myös maskuliinista. Eikä ole yhtä tapaa olla maskuliininen, vaan on maskuliinisuuksia. Eli me voidaan olla miehiä monella tapaa. Mulla on vaikka koruja, mulla on lakatut kynnet, niin mä oon silti mies. Tapoja on monia ja niitä me halutaan jotenkin niin kuin tuoda esille. Niin, laajentaa sitä spektriä ja kirjoa, että miten ihmiset voi käsitellä tunteita ja miten ne voi myös olla olemassa monipuolisin keinoin. Tuossa on varmasti tuossa teidän podcastissa paljon sitä kaikukoppaa myös, mitä monelle ei ole omassa kaveriporukassa. Mm. Ei ole kaveriporukassa tyyppiä, jolle voisi mennä juttelemaan vaikka omista peloista ja muista. Niin se on hyvä mennä vähän vaikka metsään kävelemään ja kuunnella siitä aiheesta pieni keskustelu. Ja kokee, että on osa sitä keskustelua. Just. Ja samalla käydä se keskustelu myös oma itsensä kanssa, että onko itsellä kaikki ok niiden samojen tunteiden kanssa? Just näin. Ja jos ei ole vielä just nyt valmis siihen, niin sit se voi olla joskus myöhemmin. Että ei myöskään yritä niinku silleen tuputtaa kellekään yhtään mitään. Niin, siitä herää resistanssireaktio silleen. Niin. Varsinkin jos on joku tosi paha defenssi päällä ja sitten joku sanoo, että pitäisikö sun katsoa tämä vihajakso tästä näin. Niin joo, mutta hito jees. Tämä mun mielestä me aletaan olemaan aika lailla. Maalissa, oliko Tapsa vielä jotain? Me ollaan hyvin käsitelty nyt, mistä jäbissä ja tunteissa on kyse. Kaikki meidänkin kuulijat ja seuraajat tietää, että millaisia henkilöitä podcastin takana on. Ihan kaikki ei ole vielä nähty, mutta toivottavasti tulevaisuudessa saadaan. Nyt tämä on selkeästi muutkin. Vasta alkuun teille, että on niin kyllä. Vasta joo. Soon landing. Onko teillä jotkut terkut vielä, mitkä senditään tähän loppuun? Terkkuja äitille. Hyvää äitien päivää tulevaa. Oot rakas. Ja muutenkin podiyhteisölle, ketkä tekee podeja ja ketkä on ollut teilläkin vieraan, niin huikea duuni. Tehdään lisää. Nykyään niitä tuntuu, että tulee niin kuin koko ajan sieni sateella. Ja niin, panostetaan niihin ja tekin teette loistavaa duunia. Niin kiva, että saatiin olla täällä. No, siis munkin poista kiitos, että saatiin olla täällä. Tämä on magia.
kiva jutella niinku podista vähän niinku eri tavalla, niinku vähän eri perspektiivistä. Niin se oli tosi siistiä ja tota podi kansalle lisää podeja, missä siinä kertoo omaa tarinaa, annetaan sille ihan niinku alusta, missä kaikki pääsee kertoa omaa tarinaa ja minä muuta sanon jäbetä tunteet, sun landing, marmarin aikakausi. Kiitos. Kyllä. Kiitos. Kiitos. Kiitos, että kuuntelit Catch Upia ja stay tuned seuraavia mielenkiintoisia jaksoja tulossa. Ja meille saa myös ehdottaa, että ketä meidän pitäisi haastatella, ketä meidän pitäisi kutsua tänne. Ja tosiaan meille voi laittaa helpoiten viestiä @crash.fi Instagramissa. Siellä me vastaillaan tosi nopea ja otetaan sieltä pointteja ylös. Jep. Jos menee yli vartti vastata, niin... laita mulle viestiä sitten jotain muuta kautta. Just näin. Peace out. Moro.